Tervetuloa seuraamaan mun uutta videota, ja tällä kertaa me katsotaan vähän Yhdysvaltojen reissunsa niinku yhteenvetoa, että miten meillä se reissu meni, paljon mä eettiin, mitä kannattaa tehdä, JNE, ja mä oon kerännyt tähän puhelimeen sen muistilistan vähän, että mistä mä muistan ja näin niinku tärkeäksi teille kertoo. Elikkä tää aiheutti tosi paljon niinku tää reissu niinku mun tuttavapiirissä tällaista niinku kyselyä ja innostusta, ja sama täällä YouTuben puolella ja Instagramissa. Kaikkialla tuli paljon kysymyksiä. Ja tää reissu innosti hirveästi ihmisiä niinku keskustelemaan tästä aiheesta, ja mä uskon, että monilla on justiin tavallaan unelmissa ja suunnitelmissa käydä tuolla Yhdysvalloissa, ajaa just jotain tyylistä legendarista Route 66 ja näin. Ja tossa yksi sellainen varttuneempi kaverikin, joka sanoi, että ei ole koskaan käynyt ja on suunnitellut, että moottoripyörällä pitäisi mennä ajamaan, ja kyseli multa, että mitä sinne vaaditaan ja tälleen. No ensimmäinenhän, mitä sun pitää tehdä oikeastaan, on, että sä teet sen estan, mikä taisi olla 2 vuotta voimassa. Ja siinä on joku suositus, että kannattaa niinku 2 viikkoa ennen kuin lähdet sinne reissuun, niin tehdä, että jos siinä tulisi jotain tällaisia niinku takapakkeja, mutta mitä mä oon sitä tehnyt tässä vuosien varrella, niin se on kyllä mennyt aina ihan niinku, tosi hyvin läpi. Joo, siis se ESTAhan on sellainen niinku, tavallaan matkustuslupa, ehkä voisi sanoa viisumiksi, mutta sellainen niinku matkustusselvitys, minkä sä teet netissä, ja ensimmäisenä kun sä googletat, että ESTA, niin siihen tulee ensimmäisenä kuin tällainen ei-virallinen ESTA-sivu, vaan tällainen kuin palvelu, joka velottaa sulta paljon ylimääräistä, ja ne ilmeisesti niinku tarkoitus auttaa sua tekemään sitä ESTAa. Se ei ole todellakaan vaikea tehdä, sen pystyy tekemään suomeksi. Eli ettikää se ESTA, niin kuin se official site. Se maksaa muistaakseni $21. Meidän perheet maksoi 70 €. Aina kun matkustat, kannattaa olla matkavakuutus, ja erityisesti tuolla Yhdysvalloissa. Mä oon joskus muistanut jotain lehtiartikkeleita lukeneeni, kun on jossain Aspenissa lasketeltu ja siellä on mennyt jalka poikki ja niin pahaa kuntoa sitten ihminen, että ei ole normaalin lennolla pystynyt lentämään Suomeen ja joutunut jotain tällaista ambulanssilentoa käyttämään, niin on ollut jotain niinku 150 000–200 000 € se niinku lasku. Eli aika pieni hinta tuollaista niinku turvasta, että saat niinku sitten saat hoitoa. Että joskus niitä hoitoja aloitetaan ennen kuin sulla on niinku selvitys ja varmuus sitä vakuutuksesta. Joo, no sit mä varauduin käteisellä rahalla. Aika pitkälti varmaan voisi sanoa, että joka tilanteessa olisin pärjännyt noilla. Mulla on 2 luottokorttia, mitä mä käytän eri firmoilta sen takia, että jos tulisi joku tietoliikennekatkos tai joku tällainen niin kuin jollain sillä toisella korttifirmalla, niin mulla on aina sitten plan B siellä, että näitä on niinku itsellekin sattunut jotain sellaisia niinku nettipankissa ja näy toista tiliä tai tällaista, niin kaikkea kannattaa niinku varautua ehkä niinku paremmin kuin, tai silleen ylivarautua ehkä paremmin kuin alivarautua. Joo, ja sitten mä itse asiassa otin niinku sellaiset kuvat kaikista luottokorteista ja ajokortista, että mä mietin aina kaiken niinku pahimman skenaarion kautta, eli jos mulla häviää kaikki kortit ja säilyy vaikka puhelin, tai puhelinkin menee, niin mä pääsen kirjautumaan jossain nettikahvilassa tai hotellin aulassa mun sellaiseen palvelimeen, mistä mä löydän luottokortin kuvat edestä ja takaa, että mä pystyn ostamaan vaikka jotain lentoja Suomeen tai jotain, koska sit jos sulle niitä numeroita, niin se on niinku aika hankalaa sitten tai mahdotonta. Meidän reissu oli kokonaisuudessaan ihan täys 10. Moikka. Niin lähti jo. Mä kuvaan tässä YouTube-video. Joo, sitten no se Walk of Fame, missä on niitä tähtien kuvia maassa. Ja tavallaan mä oon aina sen mieltänyt, että se on niinku tavallaan ihan kuin sellainen huippualue. Ja tälleen, mutta se on oikeasti aika sellainen niinku rähjäinen alue, että siellä on paljon tatuointiliikkeitä ja paljon haisee kannabis ja vähän sellainen niinku epäsiisti alue. Ja siis niitä on oikeasti niitä tähtiä on niinku ihan super paljon siellä. Ja vähän sellainen fiilis ehkä tulee siitä, että onko tää niinku oikeasti, onko tää tässä tää. Joo, siis mehän majoittiin tuossa Beverly Hillsissä. Ja ensimmäinen päivä, kun me lähdettiin ulos, me ei otettu autoa siellä sinne autotalliin ja me käveltiin. Siitä oli niinku oikeasti hyvä sijainti kävellä sinne hyville alueille. Ja kun se aikaero on, onko se 10 tuntia,
niin mehän herättiin niin kuin ihan sikaa-aikaisin ja se oli oikeasti kiva siellä niin kuin aika tyhjässä Beverly Hillsissä sitten aamulla kävellä. Joo, eli Losissa sä kuvittelisit, että, tai niin kuin Yhdysvalloissa, että kaikki on paljon isompaa. Kyllä siellä aika monia asiaa onkin, mutta sitten taas Losissaan niin kuin, tavallaan risteysalueellakin on sellaisia niin kuin, tavallaan ravintoloita saattaa olla. Siinä ihan risteysalueen keskellä ja sitten siinä on parkkipaikkoja, niin ne on kyllä todella ahtaita. Ahtaat on ne parkkipaikat ja sitten jos sä lähdet niin kuin pakittaa siitä parkkipaikasta pois, niin sun pitää moneen kertaan, niin kuin, että luulisi tavallaan, että tollaisetkin olisi niin kuin paljon isompia, mutta parkkipaikka tai parkkihalli, niin täällä on kyllä mun mielestä niin kuin väljempiä. Losista kun lähdetään ajelemaan noita tollaisia valtateitä ja siirrytään eri paikkoihin, niin siellä on yleensä sellaista 7 kaistaa. Ja mun mielestä se ajaminen on siellä aika helppoa. Että kyllä siellä niinku käytetään vilkkuu tosi hyvin, ennakoidaan ja tälle. Ja joku itse asiassa kysyi täällä YouTube-puolellakin, että minkälaista siellä Losissa ajaa. Ja tosiaan, että jos sä voit treenaa jossain Helsingin keskustassa hyvin, että mä mietin just sellaista jotain Losin 7-kaistasta tietä. Mä ajoin justiin Mäkelän katua tuonne keskustaan päin ja siinä on niinku 2 kaistaa ja plus se taksikaista. Niin siinäkin sun täytyy niinku tavallaan hyvissä ajoin, jos sä käynyt vaikka Elimäen kadulle, niin sun pitää niinku silleen ennakoida hyvissä ajoin, että sama pätee siellä, että ei se nyt haittaa, että jos siinä on muutama kaista enemmän. Se on vähän sellaista niinku tavallaan ehkä kuumottavaa tai miettii, niinku, että ne kaikki rekat oikeasti kulkee siellä varmaan niinku yli 120. Ne saa ilmeisesti laillisesti ajakin niin kovaa. Tosin mä luulen, että ne ei ehkä ole ihan niin painoilta niin painavia kuin täällä Suomessa, vaikka jotkut tukkirekat. Mutta tavallaan, että jos sellaisella lasket sellaista vauhtia, niin kuin jotain henkilöautoja ja pienempää liikennettä, niin voi tulla aika rumaa jälkeen. Mutta navigointi oli helppoa. Yrittiin siihen Hyundain. Hyundai oli tosi hyvä auto oikeasti, vaikka mä jossain videolla vähätellä, että se on vaan Hyundai, mutta siis se oli oikeasti niin kuin ihan superhyvä. Ja tosiaan oli tarkoitus vuokraa joku amerikkalainen auto ja niin kuin ihan täydellä V8-moottorilla. Ja siellä onkin sellainen tosi hyvä palvelu tuolla Jenkessä kuin Turo, mistä sä pystyt, siellä on ainakin yksityiset, jotka vuokraa autoja, mutta myös ilmeisesti yritykset. Ja sä pystyt sieltä valkkaamaan tällaisia challengereita vaikka V8-koneella. Ja näin, ja mä olin silleen, että joo, tää on se juttu. Mutta sitten kun mä aloin kattelee niitä, niin aika paljon niissä on kilometrirajoituksia, mikä voi olla ihan ok. Sitten ne ylimenevät on määritelty eri hintaisiksi, eli sekä ei olisi ollut niin ylitse pääsemätön. Mutta sitten oli aika monessa autossa, mä luulen, että tämä liittyy jotenkin vakuutuksiin, mutta et saa ajaa kuin Kalifornian ja Nevadan osavaltiossa. Ja mehän käytiin 4 eri osavaltiossa, eli se karsi sen Turon pois ja ne tavallaan sitten ajoi meidät tuonne tuollaisiin massavuokraamoihin. Kun me saavuttiin sinne Los Angelesiin, meillä ei ollut mitään autovuokraa valmiiksi, eli mä yritin tuossa lennolla vielä sieltä Turosta katsoa viimeisiä, että kyllä täältä nyt on pakko löytyä. Eka mentiin Sixty vuokraamoon, sitten käveltiin siitä Alamoon, se oli ihan siinä vieressä. Oli oikeasti kelloja mennyt niin paljon ympäri tavallaan meidän sitä rytmiä, että mä ajattelin, että nyt jos ei täältä sitten löydy jotain, niin sitten lähdetään taksilla sinne hotellille tai siihen meidän asuntoon. Se oli tosi iso vuokraamo se Alamo. Siellä oli monta tiskiä, missä oli niitä ihmisiä vuokraamassa. Ja mä yritin käydä kysyä, että hei, jos mä vuokraan tämän Chrysler 300C, mikä on ollut tosi iso sedan ja hyvä meille ehkä, niin mä sanoin, että okei, että kun tässä lukee tämä automalli tai or similar, mä kysyin, että mikä similar voi olla, niin sanoin, että Audi A3. Se on todella ahdas verrattuna tuollaiseen 300C Chrysleriin. Ja joo, ei kannata siitä tiskiltä mennä suoraan vuokraamaan, siellä oli paljon kovemmat hinnat. Mä sanoin, että okei, että mä varaan sen tosta onlineista ja mä otin sen Chrysler 300C. Joo, sit mä pääsin taas eri palvelijalle, se oli joku ystävällinen nainen. Ja sit mä sanoin, että no mites, että mä haluan ison auton, että meitä on 4 ja paljon noita matkatavaroitakin, että päivitään sitten sellaiseen SUV-mallia. Joo, tosiaan silloin kun mä olin vuokraamassa sitä autoa, siinä oli 6 autoa muistaakseni sellaista harmaata siinä rivissä. Ne sanoi, että saat siitä valita, että ne ei juurikaan siellä tiskillä tiennyt,
muuta kuin niitä ajoneuvoluokkia, mitä siellä on. Siinä oli jotain GMC:tä ja Chevyä, mutta ne oli sellaisia niinku tavallaan jotain tällaisia niinku, tuntui, että tällaisia niinku eurooppalaisia crossover-malleja vaan niinku jostain General Motorsin niinku valikoimasta jotain, mitä myydään jossain Suomessa Opeleina tai tällaisina. Toi Hyundai oli ehdottomasti isoin ja ihan superhyvä auto olikin. Ja joo, sitten kun lähdetään ajelemaan sinne, niin sehän on niinku ihan uskomattomia ne maisemat. Ja silleen sä ajattelet, että siellä on tylsää aavikkoja ja tälleen, mutta ne vaihtelee tosi paljon. Saattaa olla ihan sitä flättiä, sitten tulee jotain kallioa ja aivan jäätäviä sellaisia mutkaisia teitäkin siellä jossain niinku Nevadassa ja sitten tosi ylhät kalliot siellä ympärillä. Joo, se lämpötilat alkaa nousta todella korkeaksi, sit kun sä lähdet Losista sinne, niin kuin me käytiin siellä Palm Springsissa, missä mä ajattelin jossain vaiheessa, että me voitaisiin olla siellä vaikka yö tai pari. Ja mutta siellä alkoi, niin kuin Losissa oli joku 25, se meri siinä varmasti se viilentää ja alettiinkin lähentelee 40. Tosiaan siellä lähellä Phoenixia Arizona osavaltiossa, niin siellä oli sitten 48 ja se oli aika hauska käydä siinä auto ulkopuolella niinku fiilistelemässä sitä. Ja se oli jännä, että siinä tuli niinku oikeasti niinku kylmät väreet silleen, että se oli niinku jotenkin niin iso se lämpötilaero. Polttoaine on todella edullista. Mä en muista, että laitoinko mä tuohon ensimmäiseen videoon pienen virheen siihen merkiksi, kun siinä oli mun mielestä joku 1,27 € muistaakseni laitettu se polttoaineen hinta, mutta se oli oikeasti dollareissa, eli kallein litrahinta tolleen niinku regular 87, mitä toi Hyundai söi, niin €9 litra. Ja edullisimmillaan, mistä me lähdettiin, oliko se Flagstaffista vai mistä me lähdettiin, niin siellä oli 69 senttiä litra, eli aika kohtuullista, vaikka on niinku vähän isompi bensamoottori, mikä kuluttaa, niin sinänsä matkaaminen on niinku kohtuullisempaa kuin täällä Euroopassa. Mä en ihan muista tarkalleen, että missä kaikkialla niitä oli, mutta siellä oli sellaisia niinku express-leinejä, 1 vai 2 kaistaa siinä vasemmalla puolella. Ja se on niinku sellainen, että sä pääset siitä ajelemaan nopeammin päästä ja kovempaa, mutta sitten sun pitää huolehtia siitä, että kun se kaista on maksullinen, että sä maksat sen jonkun, oliko se kuukauden kuluessa vai miten. Eli kun sä lähdet tuonne autiomahan ajelemaan, niin kannattaa oikeasti varautua ainakin sillä riittävällä nesteessanilla, että en tiedä, meilläkin oli tuossa autossa sellainen niin tavallaan tiepalvelu, että jos jäädään johonkin matkan varrelle, niin huoltofirma, mikä tulee vaikka joku rengasrikko paikkaamaan, mutta niistä ei oikeasti tiedä, että paljon ne kestää. Ja kyllä mä oon lukenutkin just jotain sellaisia niin vuokra-autojen niin rengasrikkoja, että saattaa niin mennä joku 3-4 tuntia, niin siinä oikeasti tulee, sit kun on yli 40 lämpöä, niin sähän et voi siellä autossa periaatteessa olla. Että vuokra-autothan on todella paljon eri hintaisia, mutta me maksettiin noin 100 € päivä, mikä oli mun mielestä aika kohtuullinen tuollaista isosta autosta. En muista, että mitä ne oli ne alkaen hinnat, mutta toi toimi meille hyvin. Jotain pientä vikaa siinä oli siinä vakionopeussäätimessä siinä meidän autossa, mutta kaikki meni muuten hienosti. Muutama kerran syötiin ravintoloissa. Mä kokisin, että ei se ainakaan niissä ravintoloissa, missä me käytiin, niin ollut sinänsä niinku sen arvokkaampaa Suomessa. Eli mä yritin tuohon videoon aika hyvin niitä, tai silleen joitain niitä hintoja poimia silleen, että kun monesti niin kuin ihmisillä on sellainen mielikuva, että toi Yhdysvallat on tosi kallis. Mä oon seurannut dollaria ja noin vaikka 5 vuotta taaksepäin, niin se on niin kuin heittänyt ihan erilaisen kurssin toi dollari verrattuna tuohon euroon, ja nyt siellä on niin kuin aika hyvä käydä. Pikaruoka oli varmastikin saman hintaista aika pitkälti kuin Suomessa. Se oli tosi hyvä se niin kuin in-and-out-ketju, siinä mä en ole aikaisemmin käynyt, mutta siitä tuli niin kuin meidän lemppariketju, mikä niin kuin tavallaan toihin niin katsoi, että se joku trendaava tai tällainen. Ei mua se niinkään kiinnosta, mutta se oli kyllä hyvä ja sellainen niin perus pressin olossa ruokaa. Joo, se tippaaminen oli siellä muuten noissa ravintolassa, pikaravintolassa sun ei tarvitse sitä maksaa. Taas sitten tällainen niin kuin normaali ravintola, niin mä kysyin siitä, että miten mä niin kuin sen hoidan, että kun mä olin varautunut käteisellä, että onko se hyvä, että mä annan sen niin kuin tipin juomarahan siitä niin kuin käteisellä. Ne toi sen välikuitin, välilaskun ja siinä oli niin kuin eritelty. Se on 3 eri tippihintaa, pieni oli 18, 20 ja 22 prossaa ja siitä sä pystyt itse näpyttelemään sen niinku hinnan siihen, minkä mukaan sä sen tipin maksat. Asiakaspalvelu siellä on hyvää, eli silloin kun me mentiin tuohon ravintolaankin syömään, niin tarjoilija esittelee niinku, että hi, my name is Sam ja
ja niinku, miten menee ja lapset otetaan tosi hyvin huomioon. Ja mun mielestä se kulttuuri on muutenkin sellainen niinku lapsikeskeinen ja sellainen perhekeskeinen, ainakin meillä jää tällainen fiilis siitä. Ja vaikka lapset moikkaa tosi paljon poliiseille ja sitten poliisit vilkuttaa niitä valoja ja sieltä kuuluu se pillinkiääni ja laittaa efforttia siihen, niinku, että saadaan lapset hyvälle tuulelle. Ja sama Targetissakin oli hauska siellä Palm Springsissa, missä ostettiin lapsille sellaiset koulu- ja päiväkotireput, niin harmaatukkainen herrasmies siinä kassalla ja se niinku piti kunnon show lapsille. Että näyttää siltä, että jotkut on saamassa uusia reppuja, että kenestä tämä Spider-Man reppua ja sitten tuli sellainen glitter-reppu ja sitten mä heitin, että that's mine ja se oli niinku ihan sikahauska fiilis jäi siitä. Ja joo, me haettiin Losista Phoenixia Arizonaa, sitten siitä sinne pohjoiseen Flagstaffiin ja sitten siellä käytiin se Grand Canyonilla ja sitten sieltä mentiin sinne Pageen, käytiin Utahin puolelle ja sitten mentiin sinne Nevadaan Las Vegasin puolelle. Ja, jos ajatellaan, että mitkä oli noista niinku omasta mielestä niinku parhaita paikkoja, niin mua kiinnostaa tosi paljon se, missä normaalit ihmiset elää. Ja sielläkin oli niinku Losissa tosi paljon niitä kaupustelijoita ja kaikkea niinku sellaisia niinku maskeerattuja ihmisiä, jotka halusivat ottaa lasten kanssa kuvaa ja tehdään rahaa sitä kautta ja tienata elantoonsa, mutta sitten se alkaa vähän tökkiä, kun niitä on liikaa. Joo, me oltiin siellä Hiltonin resortissa, mikä oli aivan superkiva ja sitten me oltiin siellä altaalla ja siellä oli 45 astetta lämmintä ja niin kuin voisi ajatella, että se on niin kuin ihan hirveetä, koska Euroopassa oli silloin joku 40 jossain Espanjassakin ja julisti jotain poikkeustiloja ja tällaisia, mutta mä kävin siellä Trader Joe'ssakin kaupassa, niin sitten mä katsoin, että täällä on 45 astetta lämmintä ja siellä vanhukset menee ihan normaalisti, missä ei ole niinku mitään, kaikki on ihan niinku normaalisti ja ei todellakaan mitään hätätilaa, koska se on siellä normaalia tuollaista lämmintä. Sellaista kuivaa aavikkoilmaa ja tosiaan se 45 oli, mä sanoin Hennikallekin, että vitsi tää on niinku ihan täydellinen ilma, että 45 on niinku ilmanlämpötila ja sitten altaan vesi oli sitä mukavan lämpöstä. Jos ajatellaan sitä kokonaisuutta, että missä me käytiin, niin mikä oli paras paikka ja mikä oli sellainen niin kuin ei niin hyvä paikka meidän mielestä ja meidän kokemuksen mukaan tällä reissulla, niin mun mielestä Las Vegas jäi kyllä vähän niin kuin kylmäksi, että se oli okei, kun sä menet sinne alkuun, se on niin kuin wow, mutta sitten kun me kirjoitettiin siihen hotelliin, Excaliburiin, mikä oli mun mielestä jossain vaiheessa niin kuin maailman suurin hotelli, sitten se alkoi se romahtaa vähän se fiilis, sun piti eka 40 minsaa odottaa siinä jonossa, että sä pääsit kirjautumaan sisään. En osaa sanoa, että olisiko sulla ollut joku MGM-kortti tai joku, millä sä olisit niinku päässyt sitten niinku kirjautumaan nopeammin, mutta todella hidasti se palvelu. Se romahti se palvelutaso niinku muista paikoista ja hinnat meni samalla niinku ylös. Joo, ensimmäisenä saatiin se likainen tai ei siivottu huone. Mä yritin sieltä varmaan 15 minuuttia soittaa sinne respaan, mutta ei kukaan vastaa. Sitten mä laitoin Bookingin kautta viestiä ja ne jotain sanoi, että joo, että kyllä, no sulle on siihen likaiseen huoneeseen jotenkin soitettu takasta ja joskus niinku joku kello aika puoli tuntia sen jälkeen. Ja mä menin sinne johonkin alas sinne, missä niinku saa jotain huonekortteja uusittuja tälle ja siellä oli ihmiset aivan niinku hiilenä siinä jonossa, että mikä ei toimi. Joo, sitten vihdoin päästiin sinne altaalle, mikä oli silleen tosi kiva ja vesi oli todella viileitä, piti mennä hitaasti sinne, mutta todella kiva se alasalue ja siellä soi musiikki kovalla ja silleen niinku tavallaan vähän se klubi-meininki, mikä sopii hyvin siihen ja todella paljon niitä uimavahteja siinä, että kukaan ei pääse varmasti hukkumaan. Se näyttää niinku todellakin joltain täytekakulta ja kaikki näyttää ihan superhyvältä, mutta mä uskon, että siellä on ihan sairaan niinku surullisia tarinoitakin, kun jengi on pelannut ja menettänyt kaikkensa. Et siinä tuli niinku justiin tavallaan, että jossain Italiassakin tai Ranskassa, jossain Pariisissa, kun mä oon maksanut jostain hotelleista tosi paljon, niin oikeasti siellä saa hyvää palvelua ja saat niinku vastinetta rahalle, mutta tuntuu, että siellä Vegasissa nyt jää vähän niinku vajaaksi. Me ei oltu silleen niinku ihan oikeata sitä kohderyhmää perheenä tulla Vegasiin, koska sehän on justiin tavallaan silleen, että sä tulet jollain kaveriporukalla ja sulla on vaikka 1,000 euron päiväbudjetti ja syöt 200 ja juot muutamalla ja loput pelaat. Joo, toi oli kyllä ihan täydellinen reissu ja oikeasti ainut negatiivinen juttu, että
että piti lähteä pois ja tässä ollaan suunniteltu, että milloin pääsi uudestaan. Kiitos tosi paljon, kun te olette katsoneet tätä meidän videoa ja kiitoksia kaikista tykkäyksistä ja kommenteista ja voitte kysyä vielä, jos tulee mieleen jotain kysymyksiä, niin voitte kysyä vaikka tähän videon alle ja kiitos paljon ja nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!